Hyvää päivää ja tervetuloa uuden kokkiohjelman Ruokapajan pariin. Minä olen arkkikokkinne ja juontajanne Tarkus ja vieressäni on raaka-ainespesialistimme Pete. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Tänään meillä Ruokapajassa valmistamme suomalaista perinneherkkua, josta raaka-ainespesialistimme Pete kertoo teille hieman enemmän. Joo, kyseessähän on nakkimetsä. Nakkimetsä on suomalainen perinneherkku, jonka juuret ulottuvat jo 80-luvulla. Ja tämä reseptihän on kotoisin Länsi-Karjalasta. Ennen kuin päästämme Peten raaka-aineiden pariin, nakkimetsän reseptin näette tästä. Katsotaanpa, mitä meiltä täältä kassista löytyy. Ensin koko ruoan pohja, maksalaatikko. Nakkimetsää varten kannattaa suosia rusinaista maksalaatikkoa. Sitten puiksi meillä on kotimainen A-luokan nakki. Monet amatöörikokit valitsevat B-luokan makkaran, mutta me täällä Ruokapajassa valitsemme tietenkin parhaat raaka-aineet. Nakkimetsän pohjakasvustoksi meillä on hieman tuoretta persiljaa. Nakkimetsän valmistus kannattaa aloittaa pohjan, eli siis maksalaatikon huolellisesta preparoinnista. Maksalaatikko-pakkaus on syytä avata varovaisesti, jotta emme vaurioita maksalaatikon pintaa. Avattuamme maksalaatikkopaketin kaadamme sen tällaiseen aivan tavalliseen uunivuokaan. Huomasitteko muuten, miten Tarkus jo valmiiksi käänsi nakkimetsän pohjan? Maksalaatikon alapinta on tasainen ja sileä. Sitä on hyvä jatkaa. Seuraavaksi tarvitsemme tällaista erikoista työkalua nimeltä nakkimetsäpora. Nakkimetsäporalla on hyvä kairata nakkimetsän pohjaan sopivat reiät. Yksi. 2 ja 6. Nyt onkin aika siirtyä nakkien kimppuun. Tarkus leikkaa joka puun 2 viiltoa. Huomatkaa, että nämä tehdään vain toiseen päähän. Huomatkaa myös, että Tarkus käyttää niin terävää veistä, että jos sormeen leikkaa, se lähtee kokonaan irti, eikä jää kivuliaasti roikkumaan. Ja nyt ne vitun nakit pannuun. Kuinkas kuumana pannu nyt on? Esipaistolla on tarkoitus hakea nakkeihin hieman paistopintaa, joten pannu on täysillä. Laitamme tästä hieman oivariin ja paistin rasvaksi, jonka jälkeen paistamme nakit. Laitamme uunin päälle. Seuraavaksi tarvitsemme toisen erikoistyökalun, tällaiset nakkimetsäpihdit. Näiden avulla voimme asetella nakit nakkimetsän pohjaan turvallisesti tuhoamatta sormiamme. Kas näin. Nyt ruoka on valmis laitettavaksi uuniin.
noin 200 astetta 15 minuutin ajan. Terveellistä ja hyvää! Hey.